No niin, oli jo aikakin. Nimittäin nyt päästään kasaamaan tästä virvelistä vihdoinkin toi kunnon tykkipeli. Ja jotenkin nyt kun pitäisi olla kaikki tarvittavat osoittaa, niin voisi käydä läpi mitä tässä on. No niin, elikkä. Ensimmäisenä, onks ne nyt sitten mustaa kromia nämä vanteet, eli virvelin ylä- ja alavanne. Sitten itse rungosta tuli tämmösen näköinen. Vähän kokeilin tässä kaiken näköisiä tommosia erilaisia maalauskikkoja. Mä nyt päädyin sitten tämmöseen kuviointiin. Ja sitten mä vedin tässä jollain vesihionnalla ja lakkaamisella varmaan 4 kerrosta. Ja sitten viimeistelynä vedin sitten autovahalla. Virvelimattona toimii tämmönen Puresaudi Blaster! Pelkästään nimen perusteella ei voi olla muuta kuin hyvä. Mut joo, Puresaudi on kyllä tosi hyvä merkki virvelimatossa, tai voi muuta kuin suositella. Niin tässä on tää alkuperäinen temppari. Mä otin tän nyt varmuuden vuoksi sillä, mä ajattelin, että tästä tekis vähän semmosen neo-vintage-mallin, että on vähän niinku vanhaa ja uutta. Kun tähän tulee tämmönen musta kalvo, niin mä ajattelin, että mä en välttämättä halua siihen laittaa sellaista limalätkää päälle vähän niinku pilaamaan sitä luukki, niin mä ajattelin, että jos laittaa tän siihen. Mutta mä luulen, että tätä ei välttämättä edes tarvitse. Musta mattokoneisto sekä vastakappale. Se entinenhän oli, se alkuperäinen mattokoneisto, se oli aika semmonen perus, mutta mä en oikein sitä viittynyt laittaa tähän. Sitten tämmösen näköisiä lukeja. Joku varmaan nyt ihmettelee, että minkä ihmeen takia mä en vaan maalannut noita alkuperäisiä vanteita ja lukeja mustiksi. No, 2 syytä. Kun ne on kromipintaa, niin ei se maali pysy siinä. Sitten toinen se, että onhan ne nyt paremman näköisinkin. Mut siinä on sit se iso paha syyli, niin miksi tässä vähän kesti. Niin, täällä on nämä alkuperäiset, nämä viritysruuvit, nähän mä putsasinkin. Mut näillä mä en tehny sitä ite ruosteen poistoa, kun sitä oli niin vähän tässä. Näistä ei ihan niin puhtaita tullu kuin niistä edellisen videon noista viritysruuvista, niin nehän tuli niinku ihan putipuhtaita. Sitten lyöntikalvona Evansin musta hydraulinen virvelikalvo. Anteeksi, mitä? No, sanotaan näin, että mä soitan vähän erilaista ja vähän rankempaa gospelia, niin kyllä se siitä. Mitä siinä alakalvo? Tää pitäisi olla aika hyvin perus virveli alakalvo. Ei, tää on muuten hiukan paksumpi alakalvo kuin tossa mun nykyisessä virpassa. Tää se tää lukee rock ja metal. Nyt tietää, että on hyvä valinta. Joo, kai sun kasaamisen paikka sitten. Mä voin nyt jo sanoa, että tästä on ihan tajuttoman makeva, kun ei yritä tässä mitään pointseja keräillä, mutta silti. Onks tää oikeesti enää edes sama virveli? Kattokaa nyt hei! Onks tää enää sama?
Joku varmaan voisi väittää, että ei edes ole sama, vaan heitti hanskat tiski ja jotain. Mut nyt niinku tää runkokin näyttää heti ihan erilaiset, kun on kaikki nämä metalliohat paikallaan. Eka mä olin niin semmonen, että onks mä tähän edes tyytyväinen vielä, mut nyt niinku ihan eri. Ja joo, tähän alakalvoon ei sit laiteta mitään jesaria. Se ois muuten enää toi virvelimattojen virittäminen. Niin, kamerasta loppui äsken akkuja. Ja sillä välillä piti sitten tätä laittaa noihin viritysruuveihin, koska tyhämmät aivot, niin ei voi mitään muistaa. Itse asiassa spray-vaseliini olisi ollut parempi vaihtoehto näin, sillä, että kun nämä on nämä lugit ihan uusia, just se, että siellä olisi jotain, jotain rasvaa siellä välissä, että jos suoraan niin kuin metalli vaste. No, kuhan on, siellä on edes jotain. Ja VD-tä mä sitten tässä tapauksessa suosittelen käyttää, koska se on liian liukasta. Ei pysy ruuvit niinku vireessä, ne vaan niinku liukuu siellä liiankin niinku sulavasti. Et sen takia pitää aina olla jotain sellaista paksumpaa tavaraa, kuten just tämmöstä tai sitten mikä tahansa spray-vaseliini tai vaikka jotkut käyttää jopa aseöljyä. Mut VD-tä ei oo kannata. Mutta matto paikalle ja virittämään! Mä oon vähän siitä jännä virittää rumpuja, että mä oikeastaan vähän joka kerta viritän hiukan eri tavalla. Mulla ei oikeastaan edes oo niinku sellaista yhtä tiettyä tai oikeaa tapaa. Se taitaa olla siinä.